Joo, mä oon Jani Honkavaara, Honsu. Honsu on lempinimi ja uusvanha kupsilainen. Kotosin Seinäjoelta, asunut aika ison osan elämästäni pääkaupunkiseudulla ja tosiaan valmentanut Veikkausliigassa oikeastaan vuodesta 2015 asti ja taidan olla nyt Veikkausliigan kokeneen valmentaja niin kuin tällä valmentajakunnalla, mikä Veikkausliigassa on, että 200 matsia tulee täyteen nyt tänä vuonna ja voittojakin on kertynyt plakkariin, mutta kiva tulla takaisin ja kiva päästä tekemään kuopiolaista jalkapallohistoriaa. Joo, tietysti on ollut hektinen eilispäivä ja hektinen tämä päivä, tuossa kun tulin junalla tosiaan, kun tulin Kuopioon, niin fiilis oli aika lailla sitten semmoinen, että vaikka on Kuopio tuttu paikka, niin oli vähän niin kuin ajatus kuitenkin, että kohti tuntematonta tässä kuitenkin mennään, vaikka on tuttu seura. Ja kyllähän se sitten tavallaan konkretisoitu, kun tuli tänne stadionille, niin tässä samaisessa kabinetissa, kun oli hiljainen joukkue odottamassa ja uusi valmentaja astui semmoinen ehkä vähän shokissa olevan joukkueen eteen, niin oli se tiukka paikka. Ja oikeastaan siinä nyt vaan korostin pelaajille sitä, että ja mitä pelaajat oli itsekin käynyt läpi, että Pasi Tuutti vapautettiin tehtävistään, niin tämä ei ole niin kuin yhden miehen vastuulla, vaan tässä on niin kuin aika monella, pitäisi löytyä muitakin vastuunkantajia ja jalkapallobisnes, kun vaan toimii tällä lailla aika lailla raakasti, niin yksi tavallaan kantaa sen vastuun ja näin se tietysti tässä bisneksessä on aina mennyt, mutta kyllä siinä vakavia ilmeitä pelaajilla oli ja oma aikansa meni ennen kuin siinä sai pelaajille jonkinlaisen hymyn niin kuin huulille ja aika nopeasti myös käännettiin ne katseet siihen, tai oikeastaan se ajatus ja fokus siihen, että nyt tässä pitää ruveta katsomaan tulevaisuuteen, että menneille kun ei enää nyt voi mitään. Ja kyllä siinä en ole ikinä tuommoisessa tilanteessa ollut, ja tuntuu, ettei siihen oikein mitenkään pystynyt valmistautumaan. Ajattelin, että paljon on itsellä kilometrejä takana, mutta jokaisessa asiassa tulee niin kuin ensimmäinen kerta, ja oli kyllä ehkä niin kuin elämäni tiukoimpia paikkoja, jos näin voi sanoa. No sen jälkeen, kun tapasin joukkueen, niin pidettiin tuossa tuommoinen 1,5 tunnin palaveri tuon valmennustiimin kanssa. Siellä vähän sama tilanne, että aika paljon vakavia naamoja, mutta paljon myös kysymyksiä siitä, että mitä heiltä nyt odotetaan ja miten tämä homma muuttuu. Ja totta kai siinäkin itse pyrin tuomaan semmoista luottamusta, että tämä on niin kuin tuossa tiimissä on paljon osaamista ja kaikilla on kuitenkin se yhteinen, meillä on kaikilla kuitenkin se yhteinen suunta, että kaikki haluaa, että tämä joukkue menestyy ja tämä joukkueella asiat toimii, niin uskon, että jokainen pystyy tuomaan sitten sen oman panoksensa, mutta paljon tuossa vaihdettiin tietoa, käytiin läpi pelaajien roolituksia ja myös sitä niin kuin tulevaa pelitapaa käytiin aika paljon läpi. Ja ennen kaikkea huomista harjoitusta, että se on aika tärkeä asia meille se huominen harjoitus, että miten se menee, että saadaan niin kuin joukkue raiteille ja joukkueelle semmoinen hyvä fiilis sunnuntaihin. Joo, mä kyllä toivon. Mä oon tietysti seurannut Kupsia ja niin kuin varmaan kaikki on samaa mieltä, että siinä oli paljon hyviä asioita ja sitten myös tavallaan semmoisia korjattavia asioita, ja musta tuntuu, että joukkue ei oikein ehkä löytänyt sitä semmoista identiteettiään. Ja ehkä kun joukkue rakentui myöhään, että siellä haettiin niitä palasia varmaan tähän päivään asti, niin mä uskon, että meidän pitää nyt ja mun aikana niin se ensimmäinen tehtävä on selkeyttää rooleja, selkeyttää pelitapaa, selkeyttää pelaamista, tuoda pelaajille sitä turvaa siitä. Ja totta kai oma aika menee tutustuessa, mutta tässä ei niin kuin tunnetusti jalkapallossa niin kuin valmentajalle ei oikein aika ikinä riitä, niin kyllä tässä on niin kuin tosi paljon töitä on edessä. Ja
Mä haluan nähdä vähän aktiivisemman kupsin, joka prässää ylempää tai, ja ennen kaikkea prässää yhtenäisesti. Ja sitten myös, että se hyökkäyspelaaminen on aktiivista ja me halutaan enemmän tapahtumaa yläalueille. Että se on ehdottomasti meillä se tavoite. Että tässä joukkueessa on tosi paljon taitoa ja osaamista. Ja tavallaan kun löydetään siihen se punainen lanka, niin sitten niin kuin jokainen pelaaja näyttää noissa rooleissaan niin kuin paremmalta. Mutta se, kyllä se aktiivisuus on niin kuin se tärkein asia. Ja ei tämä helppoa ole, mutta haasteet on aina mukavia. Ja tämä on niin kuin ultimaattum haaste kyllä itselleen ja sitten myös tälle joukkueelle, että tämä on pirun lyhyt pre-season. En mä tiedä. Elämä kulkee jotenkin arvaamattomia teitä, että mä ajattelin, että KuPS täyttää tänä vuonna 100 vuotta, että ajattelin, että mä oon niin kuin lähinnä vaan sanotaanko sivusta seuraajan tai katsojan roolissa. Nautin tästä vuodesta, mutta täällä tuli tämmöinen käänne, että nyt on niin kuin mahdollisuus olla KuPSissa, 100-vuotiaassa KuPSissa tekemässä uudenlaista historiaa, tekemässä tässä niin kuin unohtumaton vuosi ja antamassa kuopiolaiselle väelle kriittiselle jalkapalloyleisölle unohtumattomia elämyksiä tuolla kentän puolella. Ja mä lupaan, että niin kuin tulee taisteleva ja periksi antamaton KuPS.